Hertsilä. Eikä mitenkäs teillä on syksy lähtenyt käyntiin? Ihan se. Mukavasti. Levy ilmestyi tuossa muutama viikko sitten. Miten se on otettu vastaan? Hyvin. Briteissä heti rockilistalle 11 sijoitus. Suomessa 3. virallisella listalla. Huonomminkin voisi mennä. Millaista oli kuvata se musiikkivideolaulu Night on Fire Las Palmasissa? Joku on joskus käynyt Las Palmasissa, niin tietää miten mahtava paikka se on. En valita, että siellä kuvattiin. Enemmän tuommoisia ulkomaan kuvauksia. Haluaisitteko tehdä enemmän keikkoja ulkomailla? Totta kai. Ainahan sinne niinku me ollaan tällainen kansainvälisyyteen pyrkivä bändi, niin me haluttaisiin mahdollisimman paljon käydä joka paikassa soittamassa. Tällä hetkellä ollaan käyty jo aika hyvin, mutta tässä nyt lähitulevaisuutena mennään taas lisää brittikiertueelle ja toivottavasti muuallekin Eurooppaan ja siitä sitten vähän vielä kauemmas. Saa nähdä. Joo, ja te olette käyneet Japanissa keikalla, niin kumpi oli parempi, japanilainen vai suomalainen yleisö? Miettikää tarkasti vastausta. Ei voi verrata. Yleisö on erilaisia eri puolilla maailmaa, mutta kaikki on hyviä. Niin, se on kyllä. Yleisö on aina meidän keikalla hyvä. Ei ole huonoa yleisöä vielä ollut. No ei, jos se tulee meidän keikalla, niin enemmän olla huonoja ihmisiä. Kuka tämän bändistä on eniten roskaruokaa? Kaikki. Olli varmaan vähiten. Pitäisi valita, mitä tai kuka meistä eniten syö. Jalle aina valittaa siinä vaiheessa, kun lähdetään susia syömään. Ei sitä. Salaattia mä usein syön. Kyllä meille maistuu kaikille hampurilla. Kyllä. Joka sunnuntai pizzaa aina. Ja maata. Keskiviikko taustalla. Perjantaina ei pizza. Taitaa olla suosituin ratakeikka myös. Se on helppo. Joo, milloin kastuutte Tornion? Sitten kun kututaan. Niin, se on aina haasteellinen kysymys. Kaikki aina kysyy, että milloin tuutte sinne tai että tulkaa tänne ja tulkaa tänne. Eli se on vähän sillä lailla, että me ei ihan hirveästi voida niin väkisin tulla sinne Tornioon soittaa. Et jonkun tarvii kyllä, tavallaan meidät... Voitaisiin tietysti, jos oikein kovasti lähdettäisiin sillä asenteella, mutta jonkun melkein tarvii vähän niin kuin tilata meidän sinne soittaa. Et se voi olla vaikka sinä. Haluaisitko sanoa jotakin terveisiä tornialaisille nuorille? Olen pahoillani, että joudutte asumaan niin lähellä Ruotsiin. No, niin, tornialaisille, jos se harmittaa, niin aina vaan kuulemma reklasuven musaa, niin ei harmita kauan. No ja Oulun keikka on aika lähellä, harmi vaan, että sinne ei alaikäiset pääse nyt tällä kertaa paikalle. Me just käytiin tossa siellä, mutta se on nyt ehkä lähimpänä, mitä sinne nyt tullaan ihan tässä lähiaikoina. Okei, kiitos haastattelusta. Hertsilä.